Taas on Liisa ja tuolla perheliikunnasta ohjaajana. Perheliikunta on aikuisen ja lasten välistä liikuntaa ja yhdessä kivaa tekemistä ja puuhailua. Ja se voi olla arkena ja se voi olla tietysti joku laji, mutta se voi olla ihan arkena joku pieni yhteinen hetki, missä aikuinen ja lapsi on yhdessä läsnä. Sitten on semmoisia aktivoivia tehtäviä, luontopassia ja liikuntapassia ja tällaisia. Ja nyt on esimerkiksi para-aikaa meneillään semmoinen piste, missä lapset on erikseen ja aikuiset on erikseen. Ja niillä on sitten keksitty sitten ikätasosta ohjelmaa. Ja nyt esimerkiksi meidän NJ2, nämä tulevat ohjaajat, niin harjoittelee ohjaamista näiden pienten kanssa. Ja me sitten ohjaajat opponoidaan ja autetaan sitten siihen. Ja mä oon Mari. Tää on ollut meidän aika jännittävä Eimin ensimmäinen leiri ja mun 14. leiri. Sitten kun kolmannen polven leiriläisenä Eimi lähti leirille, niin oli kyllä ihan hienoa, että saatiin vihdoinkin tämmönen äiti-lapsi leirikokemus sitten tästä leiristä. Me käytiin uimassa ja nukuttiin ensimmäistä kertaa teltassa yötä. Mitäs Eimi on sitten vielä tehnyt? Mustekalaa. Niin mustekalaa me pelattiin. Ja sitten tuolla on tommosia kaikkia leikkejä ja pelejä ollut tuolla kentällä. Ja siellä oli aika hauskoja semmosia perheliikuntaleikkejä, mitä me ei oltu ainakaan koskaan ennen kokeiltu, kun äiti joutui vähän karhukävelyä kokeilemaan ja onko siellä vähän hauskaa. Ja vähän peiliäkin pelattiin. Ja reppuselässä. Ja sit kun äiti kantoi sua reppuselässä ja se oli aika rankkaa, mut hienoa. Onko sun mielestä ollut kivaa? On.